No niin, moikka vaan. Tässä on X-jamppu ja pelataan. Mr. Teps kuulas Blockfoot ja mä laitamme peliin. Joo. Tosta vaan laitetaan ton irralliselta. Joo. Ei tuu muuten... kumpi, eiks hunterit ollut ne, jotka etti? Joo. Sun haitelee. Onks mä kumpi? Sä oot sininen, entä mä? Sä oot sininen joo. Olla haiderassa. Kitte ja muuten... Mulla ei oo mitään kitti. Ei mullakaan. Hei, pumperi maksais. Mulla on 2 tonnia ostaa se. Mä ostin ton kitin. Älä... Tai ei ku... Mä oon pata! Mä en ostanut kuin tota kittiä. En oo kerennyt. Mutta pelataan tän jälkeen se ilmavideo, niin mä otan sitten sen tällä. Ota. Olisi meillä on. Mä muutun niin kukkaroon. Ei mä muutuin hunteriksi. Joo. Sä et saa nähdä mua. Mä pystyn ostamaan tosta sen kitin. Sen bomber-kitin. Näin. Okei. TNT-hunter, mulla on noin kitti. Eli mä oon TNT-hunter. Mistä tää laittaa TNT:tä? Mistä tää laittaa TNT:tä? Se ehkä... Yksi TNT, ihan maksimissa 2. Nyt TNT 2. Joo, tässä jo. Mulla on flow TNT, mä laitan noin tosta päälle. Niin, me voitan läpi. Hunterit vai mitä? Hunterit voittaa. Mä voin vaan laittaa TNT johonkin paikkaan, missä mä luulisin, että joku. Ehkä tossa. Ja tossa sitten. Mä laitan TNT. Täällä katolla on ihan salee, kun mä menen sinne ja... TNT. Sitten jotain merkillistä. Täällä katolla. Joo, jos mun... Joku löi mua. Siis sori jos mun ääni kuuluu huonosti, koska... Tuolta just tää alhaalta bovataan. Joo, mua bovataan kaikkialta. Tuolta... Mä osun muiden tyyppiin täällä. Joo. Joo. Tossa on hyvä mennä. Mä räjäytän näitä taloja. Okei. Aika hassu. Sais mä TNT muuten? Ei si. No niin, nyt mä saan. Nyt mä tämmösen laittais. En tiedä. Ei voi tietää. Sitä ei voi tietää. Mä oon ruvunneet paljon. Mä muuten tiedän se, jos mä oon joskus haideri, niin mä tiedän ihan piilun, mitä mä menen. Sokaa on tyyppejä. Jos muistaisko motin ulkoinen se on hetkeksi vai mitä? Muistaisko missä nää tyypit? Hei! Ammuttiinko sua? No. Mistä? Niin, mistä? Onko se toi possu vai mikä onkaan? Tuolta katolta. Ja nyt takaa. Kamua. Tuolta takaa on pitää. Tuolla on tyyppi. Tästä ihan varmaan sitten. Joo. Kamua se on tyyppi. Varmaan joku niistä possuista. Joo, mä näen tuolla tollanen. Nyt tää Aqua. Ai mitä? Teki ton... Ei vaan se niinku... Sä saa gemejä, että se näyttää, että sä oot siellä tai silleen. Okay. Mut sit se raketti on myös helppi juttu. Ei vaan Ei siis kyllä se rakettikin on helppi juttu. Joo, mutta se raketti on kans vähän sellainen, että... Et sit sä näet. Niin.
mä yltänyt sinne. Se on kans vähän vaikee. Mutta toi ei tähän käyttää. Minne se meni? En tiedä. Oot sä vieläkin hiilusössö? Vai siis onko se tää ekkiä? Oh. Oikeesti hyvä tää pommi, tää TNT-pilti. Sori taas pyöristyskuu. Ei sä näit mut! Mikä sä näet? Kuolit sä vai? Joo. Näytä, et sä oot kuollut. Ja sä et saa ruumiina. Kuka lyö mua? Siis oot sä kuolit sä äsken? Mä kuolin nyt. Joo. Siis olit sä kukkaruukku tossa? Olin! Sä tulet lyömään mua! Mä en nähnyt, et sä lähet liikkumaan. No ihmettelit sä sitten minne se kukkaruukku katos? Etkö? Okei. Räjäytä tätä maata tästä. Räjäytä. Onkohan täällä joku? Nyt tää maailma generoituu uudestaan ja me jäätiin tänne alle tän häntäyteen kanssa. Oisko kannattanut räjäyttää? Interfight. Oi juma. Tää video on tässä. Joo, se oli tässä. Kiitos kun katsoit. Moikka!